hyvä tulla puhumaan nyt tässä vaiheessa tästä fyysisestä aktiivisuudesta ja liikkumisesta, kun tässä on näitä muita tärkeitä elintapoja jo käyty läpi ja unta jo aikaisemmin tuossa aamupäivällä. Pitäisikö mun mennä nuolella eteenpäin? Okei, joo. Joo, tässä mun sidonnaisuuksia. Käypähoitotoimittajuus aika kauan aikaa ja sitten lihavuustutkijat ry:n hallituksen jäsen, eli tämähän on tämä isäntäyhdistys nyt Käypähoidolle, että minulla on runsaasti sidonnaisuuksia aiheeseen. Sen verran haluaisin muistuttaa, koska ei tullut ihan suoraan esille tuossa aiemmin päivällä, että tästä Käypähoito sivulle kun menette, niin sieltä löytyy tämmöiset niin sanotut luentodiat. Ja näitähän osa esiintyjistä on käyttänytkin, ja ne on ne, missä on tämä Käypähoito-logo näkyy. Siellä on erikseen lapsille ja nuorille yksi setti, ja sitten on aikuisille. Noista osoitteista löytyy. Ja itsekin niitä tässä käytän, ja siinä on siinä on vielä tämmöinen alkupuhe sitten, että miten niitä käytetään. Ne on vapaasti käytettävissä, ne on avoimia ja maksuttomia, mutta sitä sisältöä ei saa muuttaa. Et sitten, jos on jotain muuta esitettävää, niin se ei ole sillä Käypähoito-pohjalla. Mulla on itselläni jokunen dia sitten ilman tuota pohjaa. Enemmän niin kuin omia mielipiteitä. Ja tämä asia vielä, että tämä tieteellisen näytön varmuusaste, niin se on niissä suosituksissa, että siellä on nämä koodit A, B, C ja D. Ja tässä on nyt sitten nämä selitykset, että mitä ne tarkoittaa. Nyt tässä omassa esityksessä vähemmän puhun tästä näytöstä, koska se on luettavissa sieltä suosituksesta. Ja nythän tässä oli tarkoitus nimenomaan, että miten sitä ohjausta käytännössä toteutettaisiin. Niin sen takia puhun sitten enemmän. Ja niin kuin mainitsin, nimenomaan nyt nämä liikkumissuositukset. Nämä oli näitä mun omia niin kuin aiheita nyt tähän esitykseen. Ja menen sitten tähän lihavuuden ehkäisyosaan, missä puhutaan fyysisestä aktiivisuudesta. Ja nyt mulla on nämä asiat niin päin, että käsittelen nyt epäloogisesti, että ensin on aikuiset, sitten lapset, mutta suonette tämän. Ja tässä kohtaa todella niin Käypähoitosuosituksessa viitataan näihin yhdysvaltalaisiin väestön liikuntasuosituksiin. Ja aikuisille se suositushan on kohtalaisen kuormittavaa kestävyysliikuntaa, kuten esimerkiksi reipasta kävelyä, 150-300 minuuttia viikossa. Tai sitten, että jos haluaa tämmöistä raskaampaa liikuntaa, kuten juoksua, niin se määrä on puolet tuosta, eli 75-150 minuuttia viikossa. Ja tämän kestävyysliikuntaosan lisäksi niin lihasvoimaharjoittelua kahdesti viikossa. Eli tämähän on aika iso pläjäys. Ja tämä huom, niin tämä on niin kuin aikuisille. Ja tämä siis, että niin kuin, tässähän ei oteta ihmisen painoa mitenkään kantaa, vaan tämä on niin kuin terveyden kannalta vaikuttamaan positiivisesti, niin kuin tiedetään, että liikunta vaikuttaa moniin riskitekijöihin ja sairauksiin. En mene nyt enemmän yksityiskohtiin tähän suositukseen. Tuossa alhaalla näkyy tuo viite, eli siis tämä on USA:n terveysministeriö, Department of Health and Human Relations Resources. Et ihan niin kuin virallinen taho. Nämä oli nyt 2018 nämä suositukset, edelliset oli 10 vuotta sitten. Ja joo, siis se on tämän näköinen kuva muun muassa. Siellä on runsaasti materiaalia ja sitten siellä on vielä erikseen, niin siellä on tämä tieteellinen näyttö. Niillä on ollut iso joukko ihmisiä, joka on käynyt sitä kirjallisuutta läpi nyt siis nimenomaan liikunnasta ja sen yhteyksistä terveyteen. Et siellä on 700 sivua tekstiä, se on täysin niin kuin vapaasti pääsee sinnekin ja sieltä löytyy totta kai sitten tämä painoasia myös. Suomessa niin UKK-instituutti on laatinut sitten, tai ikään kuin tavallaan suomen kielellä tuottanut liikkumissuosituksia. Tuossa Timo Partosen esityksessä hänellä oli se kolmio, missä oli sitten myöskin se uni. Ja niin kuin tuolta UKK-instituutin sivut löytyy asiasta
paljon enemmän. Mun pitää sen verran nyt huomauttaa, että jostakin syystä niin UKK-instituutin suosituksissa niin se, mitä he suosittelevat, mikä minuuttimäärä sitä liikuntaa pitää olla, niin he on pitäytynyt niissä 10 vuotta vanhoissa pienemmissä luvuissa. Koska nythän tässä uudessa suosituksessa niin se liikuntamäärähän on aika paljon. Ehkä vielä sen verran hyppään tuohon takaisin, että siis 150 minuuttia viikossa, niin sehän olisi vaikka 30 minuuttia 5 kertaa viikossa, ja sitten se on 150 minuutista 300 minuuttia, niin se 300 minuuttia on sitten niin kuin tunti 5 kertaa viikossa. Joo, no sitten on Suomessa olemassa myös tämmöiset kansalliset suositukset istumisen vähentämiseen. Nämä on sosiaali- ja terveysministeriöltä jo vuodelta 2015. Siinä on ihan hyviä tämmöisiä käytännön ohjeita, että se tieteellinen näyttö, sitä on siinä vähän vähemmän, mutta nämä ohjeet on ihan käyttökelpoisia ja yksityiskohtaisia. No, mennään sitten niin kuin takaperin lapsiin ja nuoriin. Heille löytyy myöskin liikkumisen suosituksia, ja tässä meidän käypähoitosuosituksessa, niin koska oli olemassa suomalaisia suosituksia aiheesta, niin on käytetty niitä. Et toki siinä usalaisessa oli yli 3-vuotiaasta eteenpäin, no, sieltäkin löytyy lasten ja nuorten liikunnasta. No, Suomessa sitten, että alle 8-vuotiaalle on olemassa tämmöinen varhaisvuosien liikuntasuositus, ja siellä on päivittäin vähintään 3 tuntia kaikenlaista liikkumista. 7-18-vuotiaille 1-2 tuntia liikuntaa monipuolisesti päivittäin. Ja tässä niin kuin kouluikäisten suosituksessa, niin täällä, siis tämä on vuodelta 2008, siellä on ihan niin kuin, siellä otetaan kantaa jo tähän istumiseen, että yli 2 tunnin jaksoja pitäisi välttää, ja sitten myöskin ruutuaikaa enintään 2 tuntia päivässä. Nämä on täällä niin kuin hyvin selvästi jo silloin sanottuna. Tässä on ihan kuva siitä varhaisvuosien fyysisen aktiivisuuden suosituksista. Ja tähän myöskin niin tuolta sivulta löytyy sitten, siellä on erikseen vielä tieteellinen näyttö, että siitä on erillinen julkaisu. Ja tässä on sitten tämä kouluikäisten suositus, miltä sen kansi näyttää. Siinä on ollut Nuori Suomi aktiivinen. No, sitten jos mennään siitä ehkäisystä tänne tavallaan nyt hoitoon, ja sitten, että perusterveydenhuoltohan oli se taho, jolle tämä koko kokonaisuus lankeaa toteutettavaksi, niin siellä on tämä elintapahoito on sitten se keskeinen asia, ja tässä vaan nyt sitten on niin kuin tuolta poiminut, että okei, liikkumistottumukset, niin se on yksi keskeinen asia. Ja sitten sieltä samaten elintapahoidossa, näitä on nyt näkynyt jo vähän muissakin esityksissä, mutta että täältä nyt siihen fyysiseen aktiivisuuteen ajatellen, että silloin se on yksi osa sen moniammatillisen yksilö- tai ryhmäohjauksen teemoja. Siitä sitten, että miten se on suunniteltu ja sovittu nyt sitten sen yksittäisen henkilön kohdalta. Ja se oma hoito, niin kuin tähänhän siinä pyritään, ja että silloin niin kuin ohjataan ja tuetaan niissä elintapamuutoksissa. Ja tietysti niin kuin siinä alkutilanteessa, niin sen ihmisen se tilanne pitää kartoittaa, paljonko hän liikkuu, ja sitten myöskin siinä on tärkeää tämä seuranta, jos ei ole nyt ihan tämmöisestä mini-interventiosta kyse. Tässä on vielä muutama asia mainittuna tästä lihasvoimaharjoittelusta, ja nyt sitten siitä, että ilmeisesti silloin, että kun se lihasvoimaharjoittelu on tämän kestävyysliikunnan ohessa siihen yhdistettynä, niin sillä loppuviimeksi sitten näyttäisi olevan näitä suotuisimpia muutoksia sitten myöskin tähän kehon koostumukseen. Ja sitten nimenomaan tämä lihasvoimaharjoittelu ja riittävä proteiinin saanti, niin ne voi ehkäistä laihtumisesta johtuvaa lihaskatoa. Ja tämähän nyt nimenomaan sitten ehkä täällä niinku vähän niinku iäkkäämmällä puolella se on erityisen tärkeä. No,
sitten niin kuin muutama ihan tämmöinen esimerkki kysymys tämmöisistä johdantokysymyksistä, kun ajatellaan sitä liikuntaan ohjausta ja selvitellään niitä tottumuksia ja sitten tätä liikuntaan motivointia. Tuolla on tuolla vasemmassa ylänurkassa on tuommoinen, missä lukee NIX ja joku numero. Niin tämä on nyt, koska siellä suosituksessahan on näitä näytönastekatsauksia ja sitten siellä on semmoisia lisätietoaineistoja, niin toi oli vaan nyt sen numero, jonka mä oon tähän poiminut. Tuossahan äsken Leilankin esityksessä, niin Leilalla oli paljonkin näitä lisätietoaineistoja, että siitä suosituksen sähköisestä versiosta, niin sieltä todella löytyy aika paljon sitä aiheeseen liittyvää niin kuin tarkentavaa tietoa. No ehkä niin kuin tästä voisi, niin kuin toinen tärkeä asia tässä on myöskin tämä, että on realistisia tavoitteita. Että ne on saavutettavia, mitattavia ja sitten tietysti, että niin kuin pienin muutoksin siinä lähdetään. Ja silloin tietysti sitten niin kuin sitä kannattaa ihmiseltä kysyä, että mikä olisi mieluisaa liikkumista ja olisiko mahdollisesti sitten joku uusi liikunta-asia, jonka ihminen haluaisi tämän ohjauksen myötä sitten toteuttaa ja kokeilla. No ihan sitten niinku omasta mielestäni, niin tässä niinku se keskeinen asia tässä liikunnassa, fyysisessä aktiivisuudessa on se, että se on osa sitä tämmöistä elintapahoito-ohjelmaa. Mä oon nyt tuohon heittänyt otsikkoon, että toimipisteeseen, mutta kyllähän se nyt varmaan järkevämpää on niin, että se on tämmöinen alueellinen hoito-ohjelma. Ja siellä sitten, että miten katsotaan, että mikä se liikunnan osuus sit siellä on kunkin potilaan osalta. Eli että semmoinen ohjelma sitten niin suunnitellaan, toteutetaan, sitten sitä ohjelmaa ylläpidetään ja sitten tietysti, että sitä ihmistä pitää seurata. Ja niin kun, että jotain, siis kirjauksiahan ehdottomasti tarvitaan sinne potilastietojärjestelmään, että voitaisiin arvioida, että mitä sen niin kun yksittäisen ihmisen kohdalla tapahtuu ja sitten tietysti, että miten se systeemi sinänsä toimii. Ja myöskin, että koska tämä on niin kun moniammatillinen ryhmä, joka sitä usein toteuttaa, että ne muutkin ihmiset tietää tai ammattilaiset tietää, että niin kun missä tässä mennään. Ja sitten tietysti, että näiden ammattilaisten niin kun viesti sille asiakkaalle, niin sehän pitää olla, että se on samansuuntainen, että puhutaan niin kun samaa kieltä ja niin kun, että ne asiat on samalla lailla kerrottuna sille asiakkaalle. No, tästä ammattilaisen ohjausosaamisesta, siitä oli jo aiemminkin mainintaa ja tämmöistähän tarvitaan edelleenkin. Nyt tässä ihan tämän liikunnan yhteydessä niin laitoin tuonne, että pitää olla niin kuin tämmöinen jonkunlainen fysiologinen ymmärrys energiatasapainosta. Toki koskee myöskin niin kuin tätä ravitsemusta myös. Ja ehkä tässä kohtaa voisi nyt sit todeta se, että mitä nyt aikaisemminkin tuossa todettiin, että tämä sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, niin hänhän on usein se, joka myös ottaa kantaa tähän liikkumiseen ja siitä antaa ohjeita, että kaikki potilaathan eivät pääse ehkä fysioterapeutille tai liikunnan ammattilaisille terveydenhuollossa. Toki sitten on niin kuin tämä niin kuin muut tahot, mitä pitää muistaa, että on kansanterveysjärjestö ja kolmatta sektoria ja vielä muita toimijoita. Ja siellähän on paljon sitten niin kuin liikunnan alalla toimivia ihmisiä ja asiantuntijoita. Mutta sitten pitäisi niin kuin sopia sen potilaan kanssa nämä tavoitteet, konkreettinen omahoitosuunnitelma, siinä edetään asteittain ja että niin kuin se potilas saa materiaalia tämän elintapamuutosten painonhallinnan tueksi ja sitten tietysti, että on tämä seuranta tavalla tai toisella järjestetty. No, tämä on taulukko 7 siitä meidän suosituksesta, jota en käy sitä tässä nyt läpi. Mutta tässä on samoja asioita, mitä tuohon olin jo aiemminkin yrittänyt poimia, tietyllä tavalla niin kuin semmoisia konkreettisempia ohjeita tai että mitä kaikkia asioita pitäisi muistaa. Tämäkin nyt on niin kuin aikuisilla ja niin kuin tässä on sitten samaa asiaa lasten ja nuorten elintapahoidosta.
Ja siellähän tietysti, että se perhe on se tärkeä, perheliikunta ja niin kuin kaikki nämä asiat, niin ne tietysti korostuu tässä paljon enemmän, että mitä ne aikuiset tekee. Eli siihen suositukseen on laadittu kunnianhimoinen taulukko, joka aluksi siinä oli niin kuin näistä elintapahoidon eri osista, että siinä oli aikuiset ja lapset ja nuoret yhdessä, mutta sitten todettiin, että se on aivan hirvittävän pitkä ja sitä ei niin kuin pysty siinä ruudulla lukemaan, että sen takia se on nyt pätkästy kahteen osaan. Joo, no ihan vielä siitä, että niin kuin tämä liikunnan lisääminen, että miten se terveydenhuollon ammattilainen, niin miten se ohjaa. Että siellä on se moniammatillinen tiimi ja sitten, että siellä on se hoito-ohjelma. Ja sitten nyt liikuntaa ajatellen, että sillä ammattilaisella sit on realistinen ymmärrys siitä liikkumisen määrästä. Ja tässä nyt korostaisin ihan tätä alkutilannetta ja jatkossakin, että niin kun, siis tietyllä tavalla pitää olla joku käsitys sen ihmisen fyysisestä aktiivisuudesta, arkiaktiivisuudesta, työssä, työmatkoilla, koulumatkoilla ja sitten vielä erinäköisissä harrastuksissa. Ja tämähän on sinänsä niin kun, siis siihen on erinäköisiä mittareita kehitettynä, tietysti joku kiihtyvyysmittari, mutta sitten niin kun näiden tulosten tulkinta, niinhän ei sekään onnistu, jos ei ole tämmöistä niin kuin kyselyyn perustuvaa tietoa siitä, että mitä ne eri fyysisen aktiivisuuden jutut siellä kiihtyvyysmittari tuloksissa sitten tarkoittaa. Ja tässä seurannassa niin liikkumispäiväkirja voi olla paperilla ja totta kai voi olla eri muotoisena sähköisenä, niin siitä myöskin, että mitä se ihminen on itse kirjannut, niin siitä pitäisi tulla semmoinen konkreettinen kuva, että mitä tapahtuu. No okei, mulla on vielä tämmöinen ehkä vähän nihilistinen, että välttämättä ei tarvita, ja tässä on erinäköisiä juttuja, että kaikki niin kuin erinäköiset mittarit ja muut kokeet, kuntotestit, ne on hyödyllisiä, mutta silloin tietysti pitää osata tehdä niitä ja sitten pitää osata tulkita niitä ja sitten ei voi niinku vedota siihen, että jos ei mulla ole kaikkia näitä käytössä, niin ei voi tehdä mitään. Ja niinku asiakkaasta riippuen sitten, että totta kai, jos joku on innostunut näistä mittareista, niin sitten niinku yhdessä tavallaan niinku perehdytetään hänet siihen käyttöön ja käytetään niitä, mutta jos ei asiakkaalla ole tämmöisiä mittareita, niin ei tehdä siitä niin kuin isoa ongelmaa sitten. Joo, tässä on nyt ihan sitten niin kuin tämmöinen ihan eri asia, eli fyysinen aktiivisuus lihavuusleikkauksen jälkeen. Meillä on tämmöinen uusi osa siellä ja korostaa just sitä, että niin kuin tästä leikkauksistakin tutkimustietoa tulee enenevästi ja periaatteessa leikkauksen jälkeen tällä potilaalla ei ole mitään erityisiä liikkumisrajoituksia, mutta että sitten sen osana sit sitä lihavuusleikkauksen jälkeistä seurantaa, niin tähän liikkumiseen myös pitää kiinnittää huomiota. Ja tämä oli ihan kiva nyt, kun Leila tuossa äsken mainitsi, että on nämä kanadalaiset suositukset tulleet elokuussa ja sieltä löytyy paljon asiaa, ne on ehkä niin kuin hyvin visuaalisesti siellä monennäköisiä asioita tehty. Ja sitten siellä on suosituksen liikuntaosan taustamateriaali, tämä eka sivu. Niin tässä on niin kuin todella hieno, vain 9-sivuinen yhteenveto tutkimustiedosta. Et siinä oli todella kivasti niitä koottu yhteen. Suosittelen käymään tuolla, sieltä löytyy runsaasti muutakin materiaalia. Tätä en mitenkään aio käydä läpi, mutta tässä he on niin kuin tämän näytön niin kuin yksityiskohtaisesti käyneet läpi. Ja tietysti siellä on ollut paljon isompi porukka sitä asiaa tekemässä, niin se on hienoa, että he on sen tehnyt ja silloin me voidaan tätä ottaa käyttöön. Ja nyt vielä niin kuin kaikkineen tästä meidän käypähoidon tästä liikuntaosasta, niin siinähän Mika Venojärvi, Renja Karhunen oli nimenomaan ne, jotka oli tämän osan siellä tehnyt. Et itse yritin sitä tässä nyt sitten tulkita. Kiitos.
Kiitoksia erittäin hyvästä ja ajatuksia herättävästä esityksestä, Katriina. Onko meillä kysymyksiä yleisöltä? Joo, kyllä. Mä nostan täältä näitä liikuntasuosituksia ja liikuntaa koskevia kysymyksiä ja palataan muihin kysymyksiin mahdollisuuksien mukaan tuossa sitten muilla keskusteluosuuksilla. Täällä on kommenttina lähinnä, että matalampi minuuttimäärä liikuntasuosituksissa voi toisaalta madaltaa kynnystä muutokseen. Jos rima näyttää olevan täysin saavuttamattomissa, se voi lannistaa heti jo alkumetreillä. Siihen ihan kommenttina, että eihän tätä 150-300 minuuttia, niin eihän sitä 300, niin kun ei sitä sille ihmiselle tarvitse eka kerralla, kun keskustellaan liikkumisesta, niin pläjäyttää. Ja tämähän on selkeästi niin kun sitten, että mennään että pieninä askelina ja siellä tulee niitä välitavoitteita ja sen mukaan edetään. Joo, täällä sitten muut kommentoikin, että on samaa mieltä, että hyvä, että viestitään, että 10 minuuttiakin on parempi kuin nolla. Siellä, että tässä usalaisissa suosituksissa, niin aikaisemminhan siellä oli, että vähintään 10 minuuttia kestävät liikuntajaksot lasketaan. Niin nythän siellä ei ole, tämä 10 minuuttia on pudotettu pois. Että jokainen minuutti ja jokainen askel on tärkeä. Muita kysymyksiä? No, täällä on lähinnä kommentteja liittyen, että UKK-instituutin suosituksen alaraja on ihan sama kuin yhdysvaltalaisissakin suosituksissa, eli 150 minuuttia tai 75 minuuttia. Mutta sitten maininta, että UKK-instituutin suositus ei mainitse ylärajaa 300, joka ei ole oikeasti yläraja, mutta toteaa, että vähintään 150-75. Joo, ja siinä usalaisessa tekstissä, niin siinä on, että suositellaan 150-300 minuuttia viikossa kohtuukuormitteista kestävyysliikuntaa. Mutta tavallaan joo, vähintään 150 minuuttia, mutta siellä on sitten annettu, että jos se menee sen yli, niin tietenkään se ei ole pahasta. Ja sitten siellä sanotaan erikseen, että vielä yli 300 minuuttia viikossa liikuntaa, niin siitä voi saada lisähyötyjä terveyteen. Joo, kiitos. Sitten tänne on tullut vielä kysymys, että miten hyvin ruutuaikasuositukset ja liikuntasuositukset mahtaa olla vanhempien tiedossa? No, en tiedä suoraan, mutta toi Nuori Suomi, niin kuin kouluikäisten suositus, se on vuodelta 2008 ja se on ollut niin kuin hyvin aikaansa, no ajan tasalla ihan oikeasti, tai sanotaanko aikaansa edellä. Mulla tuli mieleen se, että vielä jos tämän liikuntasuosituksen minuuttimäärän kykenee, se niin kuin vaikuttaa realistiselta, se on mahdollista, mutta entä ruutuaika korkeintaan 2 tuntia vai mikä se oli? Siis tässä nykyajan työelämässä esimerkiksi, niin, ja tällä korona-ajalla, jota olemme eläneet, onko se oikeasti mahdollista? No siinä on tietysti sitten, että se on ollut niin kuin ennen vanha sillä välineillä. Mm-hmm. No varmaan tietysti pitää ajatella, että ihmisten pitää työnsä tehdä niillä konsteilla, mitä se nykyaikana on mahdollista, mutta et sitten sen ulkopuolella, niin kuin just Timo Partonen totesi, että niin kuin kännykkä ei kuulu makuuhuoneeseen. Noissa vanhemmissa suosituksissa sitten nimenomaan lapsille, niin siellä on semmoinen osa, että telkkaria ei saa viedä makuuhuoneeseen. No okei, että eihän varmaan nykyisellään sitä telkkaria sinne raahata, mutta siellä voi olla niitä älylaitteita sitten. Että. Joo, kiitos. Sitten täällä on vielä ihan tällainen kommentti, ja mihin varmaan kaikki yhdytään, että tarvitaan vahvaa kannustusta ja mahdollisuuksia lasten vanhemmille ja lapsille ja nuorille, jotta lihavien lasten liikunta toteutuu suosituksen mukaisesti ja varmasti kaikkien lasten, nuorten ja aikuistenkin liikunta.